En tiedä, lähtisinkö tämän perusteella partioon. Katleena Kortesu on kirjoittama ja Ossi Pirkosen kuvittama Veevi ja aivopieruverkkarit kertoo Veevistä, jonka on harrastanut partioa jo pidempään ja nyt se päättää, että olisi ihan kiva johtaa vähän niitä nuorempaa polvea sitten leireilyn salaisuuteen ja muuhun ja sitten katsotaan, miten siinä käy. Veevi ja sen kaveri Aksu on lukioikäisiä ja sitten ne päättää ottaa haasteen vastaan ja ruveta johtaa sitten sieltä nuorempaa vartioa, jossa on sitten yläkouluikäisiä ja pikkusen vanhempi tyyppejä, jotka ei ole partiossa sitten ehkä ihan niin kauan olleetkaan. Sitten reenaillaan leiriolosuhteita, ensiapuu, lähdetään käymään siellä leirillä ja muuta tämmöstä, mitä nyt partiossa tehdään, on kaiken näköistä on huumoria mukana, juututaan hiuksista vessanoven kahvaa ja tahritaan sadeviittaa ulkohuussissa ja muuta tämmöistä. Pirkoisen kuvitus vähän keventää tekstiä siellä täällä. Tekstiä tosin ei ole ihan kauheasti, tämä on reilu sadan sivun kirja. Nopeasti mennään eteenpäin. Hyvät fiilikset on mukana. Kortessua on hyvä kirjoittaa. Tämä onkin on ensimmäinen nuorten kirja, oli kiinnostavaa nähdä, Millaista settiä siitä tulee? Tuli varsin hyvää settiä pääpiirteittäin. Partio ei myöskään ole kovin yleinen aihe ainakaan tänä päivänä nuortenkirjoissa, joten siinäkin mielessä tämä oli oikein piristävä tuttavuus ja lisä tänne nuorten kirjan rintamalle. Se mikä tässä on vähän huonoa, on se, että tässä ei loppupeleissä ole ihan kauheasti mitään muuta kuin sitä huumoria ja partioo. Ja tämä nyt oo sinänsä niin paha asia, ihan humoristisessa kirjoissa on mitään vikaa, mutta kun kirjoissa yleensä alussa esitetään jonkunlainen tämmöinen niin kysymys tai muu, mihin sitten kirjan myötä saadaan vastaus, tässä se hyvin selkeästi on se, että onko veevistä johtaa niitä nuorempia partiolaisia ja kuinka siinä sitten käy. Ja ne saa ne nuoremmat partiolaiset siinä sitä johdettavaksi ja sitten vähän jännittää, että hän tästä nyt tulee, että kuinka hyvin ne tuntee toisensa, kuinka hyvin ne tulee toimeen keskenään ja muuta tämmöistä. Ja sitten jossain vaiheessa olisi tarkoitus mennä porukalla sinne leirille. Tämmöisessä tarinassa yleensä rakenne on se, että sitten siellä persoonat vähän törmäilee, mutta sitten vaikeuksien kautta voittoon porukka hitsaantuu tiiviiksi tiimiksi ja lopulta sitten kaikki onnistuu. Se ongelma on siinä, että tässä ei ole varsinaisesti mitään vaikeuksen kautta voittoon. Meininkiin tässä mennään vaan voittoon, koska tässä ei itse ole mitään konfliktia tai draamaa sen ympärillä, että tämä porukka ei tulisi toimien keskenään, mikä ei olisi sinänsä ongelma, jos tämä olisi semmoinen humoristisempi kirja. Tai tämähän on humoristinen, mutta tavallaan kun tässä asetetaan niin paljon panoksia siihen ja käydään läpi sitä myös veevin pään sisällä, että miten tässä nyt käy, niin sä odotat, että se jotenkin materialisoituu se konflikti sieltä, ja sitten näin ei käy. Että ainoa merkittävä vastoinkäyminen sen veevin omien sekoilujen lisäksi, jotka sinänsä on pieniä ongelmia sille, mutta jotka ratkee lähinnä nauramalla jälkikäteen, niin on se, että se veevin diabeteksestä kärsivä sisko saa sitten leirillä kohtauksen, mutta siitäkin päästään loppupeleissä aika selvin sävelin eteenpäin, eikä se ole muutenkaan tämä. No on se istutettu siihen, siinä puhutaan diabeteksestä, se on toinen tämän kirjan vahvuuksista, koska tässä onnistutaan tuomaan sen partiotoiminnan esittelyn lisäksi hyvin myös tämmöistä kevyttä infoa diabeteksestä, mitä sitä sairastavien ihmisten kanssa tulisi ottaa huomioon sun muuta tämmöistä. Ja se on ujutettu hyvin sinne tarinaan. Se ei tunnu sarnaavalta eikä pitkäveteiseltä, mutta se diabeteskohtaus sinänsä konfliktina siinä tarinassa on tosi lyhyt ja irrallinen. Noin niin kuin siinä mielessä, että no joo, siitä tulee vielä vähän huono fiilis ja huono omatunto sitten jälkeenpäin, mutta se ei nyt ollut tavallaan, tai tavallaan jo siinä olisi voinut olla se, ja sitten se olisi aiheuttanut niin kuin sen, että se porukka sitten puhaltaakin vihdoin yhteiseen hiileen. Mutta no kyllä se ei ole mitään riitoi tai muuta semmoista, niin tämä olisi kaivannut vähän jotain sisältöä enemmän, koska tämmöisenä tämä on aika äkkiä taputeltu. Ja se on mun mielestä sääli, koska tässä on tosi paljon hyviä settejä, tätä olisi helppo suositella, jos ei olisi se toinen ongelma tässä kirjassa, että mä en oikein tiedä, kelle tätä pitäisi suositella, Veevi päähenkilönä on siellä lukioikäinen. Sitten suurin osa siitä vartiosta on yläkouluikäisiä, mutta sitten tämä kuvitus ja sitten semmoinen niin pierhuumorityyppinen setti, mitä tässä on, niin ohjaa tätä kuitenkin alaasteikäisille niin ala Ja sitten ei sekin nyt ole tavatonta, että on vaikka lukioikäinen päähenkilö, se on silti suunnattu alakouluun, missä Nummelan ponitallisarjassa on näin. Mutta sitten jotenkin tässä tulee vähän semmoinen fiilis, että niinku minkä ikäisille tämä on tarkoitettu. Mä sanoisin, että tämä kannattaisi suositella sinne alakouluun. Tämä on myös tosi lyhyt on reilu sata sivua. Joten mä sanoisin, että tämä on suunnattu sinne, ja mä ymmärrän tavallaan, että ne päähenkilöt voi olla kauheasti nuorempi, että ne saa sitten niinku jotenkin järkevästi johtaa sitä vartiojuttua ja muuta tämmöistä. Mutta sitten, kun se on vähän sillain outo, ja sitten toisaalta. Se Pirkosen kuvitus on myös semmoista niin kuin, aika naivistista ja semmoista enemmän alakouluun suunnattu, että mun on hyvin vaikea nähdä, että mä voisin suositella tätä yläkoulussa kenellekään. Myös Pirkosen kuvitus on sillä omituista, että se on tosi tylsää. Siis siinä mielessä, että siinä on jotain niin kuin, hahmoja, joku myrskylyhtyä ja tämmöistä, vaikka siinä on tosi hyviä toiminnallisia kohtauksia, niin kuin, vaikka se kun Veivi juttuu tukastaa siihen, oven kahvaan, mitä olisi sitten voinut kuvittaa, mutta tämmöisenä se kuvitus ei mun mielestä oikein puolusta paikkaansa, koska sitten ei kauheasti ja sitten siinä on kuvitettu aika kuin tylsiä juttuja. Tietysti voi kysyä, että onko se sitten perusteltu, että siinä tekstissä joku toiminnallinen kohtaus, että se on myös kuvitettu, Mut mun mielestä siitä virkosen selvästi humoristiseksi ja keventäväksi tarkoitetusta kuvituksesta olisi saanut paljon enemmän irti, jos olisi itse asiassa kuvittanut jotain kiinnostavampia tapahtumia, eikä vain yksittäisiä esineitä tai naaman ilmeitä. Tämmöisenäänkin, joo, tämä on tosi kiva lisä, kuten sanottu, aiheensa puolesta suomalaiseen nuorten kirjallisuuteen, mutta niin mielestäni tästä ei jää ihan kauheasti käteen sen takia, että siinä ei ole sitä konfliktia, mä en ymmärrä, se siinä on sitä. Ja siis, joo, toki tämmönen humoristisempi meininki on ihan fine mutta silloin siinä ei olisi tarvinnut olla niin paljon sitä, että selviääkö ne nyt siitä vartiojohtamisesta, kun mä, sit se olisi voinut olla vaan sillä että on aina ollut sen vartiojohtajia tai jotain muuta, koska nyt siinä luvataan konfliktia, tässä ei todellakaan ole. Et jos tämä selitys nyt kuulosti siltä, tai sä haluut tarjota jollekin nuoremmalle lukijalle tai itsellesi nuorten kirjan, jossa ollaan partiossa, niin mikä siinä vaihtoehto ei ole kauheasti, mutta varauksella kyllä Suosittelen, joten minkä ja ehkä lukekaa.